Lähetystyö kuuluu kirkon ydinajatukseen, eli missioon, niin kuin bisneskielellä sanotaan. Paitsi että missio on kyllä alun perin kirkon kieltä ja se tarkoittaa juuri sitä lähetystyötä. Nykyaikainen lähetystyö on kovin kaukana siitä vanhasta mielikuvasta, että valkoinen mies lähetyssaarnaa afrikkalaisille Jeesuksesta, josta he eivät ole ikinä kuulleetkaan. Opetus ja julistus kyllä kuuluvat edelleen lähetystyöhön, mutta nykyinen lähetystyö on ennen kaikkea kansainvälistä kumppanuutta ja resurssien jakamista. Kun kerran lähetystyö kuuluu kirkon ydintehtäviin, on aika erikoista, että Suomen evankelis-luterilainen kirkko ei tee lähetystyötä itse, vaan on ulkoistanut sen muutamalle uskonnolliselle järjestölle. Sitäkin erikoisemmaksi tilanteen tekee se, että esimerkiksi taloushallinnon palveluista kirkko haluaa pitää kynsin hampain kiinni. Aika monet organisaatiot ostavat tällaiset tukitoiminnot palveluna, jotta ne voivat paremmin keskittyä siihen, mitä varten ne ovat olemassa. Kirkko toimii toisin päin. Kuvaavaa on, että kirkon oma taloushallinnon palvelukeskus on tullut kirkollisveron maksajille selvästi alan markkinahintoja kalliimmaksi. Vielä erikoisempaa on se, että näitä järjestöjä, joilta kirkko lähetystyönsä ostaa, ei kilpailuteta mitenkään, eivätkä ne sopimukset ole määräaikaisia. Kun yhdistys on kerran saanut kirkon lähetysjärjestöstatuksen, kirkkohallituksen avustus- ja kolehtirahahanat ovat käytännössä aina auki. Seurakunnilla sentään on harkinnanvaraa avustusten ohjaamisessa, mutta ei päätäntävaltaa siinä, mitkä järjestöt kirkon lähetystyötä tekevät. Nyt siellä joukossa on ultrakonservatiivisia yhdistyksiä, jotka esimerkiksi vastustavat naisten toimimista pappeina ja seksuaalivähemmistöjen tasavertaista kohtelua. Kirkko maksaa heille siitä, että he levittävät näitä käsityksiään pitkin maailmaa. Kyllähän lähetystyö pitäisi kirkon omiin käsiin saada. Asiansa osaavia ketteriä kansalaisjärjestöjäkin siinä hommassa varmasti tarvitaan, mutta ei tällä nykyisellä systeemillä.